Kun sitten tuolla musapuolella meni siihen aikaan hyvin, niin sitten taisi tulla semmoinen pysähtymisen hetki, kun isäsi kuoli. Joo. Minkälainen paikka se sulle oli? No se oli niin hirveä se kevät. Ja ainoastaan, että nyt 50 vuotta siinä samaisena, että 49-vuotiaana kuolit. Surullista. Ja no ei sinne sen kummallisen. Miten isäsi katsoi uraasi, kun olit Boysessa ja olit päässyt vähän niin kuin eturiviin muusikkona? No ei me siitä puhuttu koskaan. Mitä en mä usko, että se oikein oli kovin mielissään, kun se tajus kuitenkin, että tätä niin tuo... Se on niin kuin... En mä usko, että se oli kovin mielissään siitä hommasta. Se kuitenkin tällä alalla musahomma on niin epävarmaa. Olisi varmaan halunnut, että meikäläni jatkaisi Frank Xeroxilla, olisin elektroniikka-asentaja. Mutta sittenhän just Sien The Boys lopetettiinkin. Joo. 80. Jäittekö tyhjän päälle? No, tavallaan tätä... Mulla oli kaiken maailman muuta hommaa, mutta tätä niin tuo... Mutta kyllä me löydettiin kuitenkin niinku musiikillisesti oma paikkamme kaikki meistä. Velipoika lähti sitten Juison bändiin ja meikäläinen tätä niin, oli Lepakossa ja sähläsin kaiken maailman hommia ja Aikka meni Peertin bändiin ja sitten tota niin tuo Pulliaisen kanssa tuo. Ja Esa taisi sitten Agentsen kanssa tehdä tavallaan, että Rauli Badding Somerjoki oli laulamassa. Joo. Mutta eikö se näin ollut, että Raulista ei aina ollut laulajaksi, niin Esa pyysi sinua sitten tuuraamaan? Joo, niin sitten tehtiin muutamia tuollaisia. Niitä nyt sanoa, että kiertueita tultiin, joita muutama päivä tuolla maakunnissa pyörittiin. Löysittekö te Esan kanssa nopeastikin tavallaan sen yhteen sävelen, että tämmöistä tullaan tekemään? Oli meillä jonkinnäköinen visio, mutta mulla ei ollut ollenkaan sitä visio, kun meikäläinen ei ole koskaan seisonut muuta kuin pikkupoikana silloin, kun joudun näissä laulaskelemaan. Niin. Mulla oli vaikea, kun mulla on ollut kitaristi, niin mihinkä mä työnnän käteeni ja sitten tätä, niin mulla on älyttömän huono sanamuisti ja sitten yhtäkkiä pitää tätä, niin noita, muistella sanoja ja mulla oli kaiken maailman papereita joka puolella. Mä en tiedä yhtään, mihin mä laitan käteeni ja mulla on hirveän vaikeeta. Sitten tämän näköinen pelle. Ja... Mut lopulta tuli levyyhtiöksi sitten EMI vuonna 1985 ja taustalla häiri Pedro Hietanen ja sitten alkoi tapahtuma. Kerros vähän, mitä tapahtukaan, miten saatiin Topi Sorsakoskasta ja Agentsista sitten Suomen kovin bändi? No siinä tehtiin sellainen ensin, että mä tein tällaisen niin sanotun soololle tämä Hurmio. Se ei kuitenkaan ottanut sillä tavalla tuulta purjeisiin kuin oli odotettu, mutta se nosti kuitenkin meikäläisen tunnetuksi ja sitten tota niin seuraava meidän levy, niin sitten sehän räjähti sitten se että tämä In Beat, kun tuli, niin se oli siinä. Minkä takia sulle haluttiin tehdä niin kuin tunnettavuutta soololaulajana Hurmio LP:n muodossa eikä Agentsien kautta? Mä tiedän oikein, miten se niin meni. No se on näitten Emin lordien, ne saa tätä selittää mieluummin, ne sen päätti. Kun tätä Hurmiota sitten suunniteltiin sun soolo-albumiksi, niin miten Agentsin sisällä reagoitiin tähän, että teetkin soolon heti kärkeen? No eihän siinä reagoitu mitenkään, se oli vaan hyvä asia, että tota, niin nyt jos
meikäläisellä tulee nostetta, niin sitten tulee koko bändille. Että meikäläinen oli siihen mennessä ollut tätä niin kuin, että mikä tuo on tuolla tuo, mikä tuolla huojuu tuolla lavalla. Se on ollut niin kuin, tämä niin kuin paddingi. Niin kuin tällainen kakkoslaulaja. Hyvä, että niin tulee nostetta meikäläisellekin, niin avittaa sitä koko palettia. Sä olit silloin tuommoinen reilu 30-kymppinen kaveri. Joo. Ja näinkö se kuitenkin, että tämmönen, niin kuin sä toit niin kuin vanhan tanssimusiikin ja tangon uudelleen nuorten tietoisuuteen? Niin. Voisiko sen näin kuitenkin kiteyttää? Jotenkuten sinne päin. Mitä sä sanoit? Mitähän isäs olisi sanonut, kun olisi nähnyt tämän kaiken? Oletko koskaan miettinyt? Olen. Mitähän se olisi sanonut? Se olisi sanonut, että voi, niin se olisi löytänyt sieltä roppakaupalla juttuja, mitä siihen olisi pitänyt laittaa lisää, mitä olisi pitänyt muuttaa, mutta kyllä mä melko varmaan hänen näkemyksensä tiedän, mitä haitarihan siitä puuttuu kokonaan ensinnäkin. Mutta lokamarraskuussa 85 niin kun Agetsin suosio, se sitten oikeastaan räjähti niin sanotusti käsi ja tuli tämä ensimmäinen teidän LP In Beat. Oliko se jo ihan selvä, että tämä tulee menestyä? Sehän loppujen lopuksi se ylitti tuplaplatinalevyn rajankin sitten. Eihän me sellaisia edes kuviteltu, että se sellaiseen mittakaavaan nousee. Te teitte tanssipaikoilla kyllä yleisöennätyksiä aika roppakaupalla. Mm. Kuinka paljon te teitte keikkaa parhaimmillaan noina kesinä tai ihan vuotena? Muistatko lukuja yhtään? En mä ihan tarkkaan muista lukuja, mutta niin kyllä meillä yksikin vuosi oli sanonut, että me lähdettiin toukokuussa, sitten pantiin pillit pussiin syyskuussa ihan romuun. Sitten oli ihan hermot riekaleina. Ja miten sä jaksoit jatkaa eteenpäin? No se on kummaa, että mitenkä se tässä sitä vaan ollaan. Se on kumma homma, että se vaan, en mä tiedä mikä se on. Mikä siinä oli. Siinä oli vielä ne kaikki oli elämäntavat, oli päin helvettiä ja sitten kaikki hirveätä valvomista, dokaamista ja sitten joka päivä ja jossain sitten kauheita retuuttamista ja sitten ei missään voinut olla rauhassa. No sitä vain jollain tavalla sekin onneksi siitä selvisi hengissä. Miten sä luulet, mikä se suosion salaisuus oli? Oliko se itse Topi Sorsakoskessa Esan hyvin sovittamissa kappaleissa vai mikä siinä voi, mikä siinä meni kansaan niin täysin? Siinä on kaikki elementit siinä. Niitä voi nostaa ketään ylitse muiden. Se vaan, kaikki vaan loksat johonkin. Sun oma soolourasi käynnistyy vähän ennen kuin Agentsi sitten tavallaan se tie oli nähty, tuli sitten LP nimeltään Yksinäisyys vuosi 1991. Levyn tuotti Markku Juhasso ja voinko sanoa, että oli erinomaisen hienosti sovitettuja kappaleita. Joo. Mitä sä oot itse tykännyt LP:stä? Mä tykkään todella paljon siellä. Juhanssoni Markku teki todella hienoa työtä. Ja mikä hienoita, niin se niin kannusti vielä meikäläistäkin. Se on erittäin sympaattinen ja mukava mies. Siinä oli tämmöisiä tavallaan ikivihreitä viihde- ja elokuvasävelmiä. Kenen se idea oli, että tehdään just tämän kaltainen levy? Minun. Oliko se pitkäaikainen haave, mitä olisit? On, se on ollut varmaan ihan pikkukersasta asti. Kerros vähän sun ja Reijo Taipaleen yhteistyöstä. Miten se käynnistyi? Se oli 90-luvun alkua sekin. En muista oikein kummalta, mistä se idea tuli, että meidän pitäisi varmaan olisikaan tässä syyttää taas Matin taloa, kun kaikista asioista voi syyttää Matin taloa. Se tuli ehdottaa
mutta meillä ei ollut muuta kuin se Kulkukoirat maalta kiertää. Ei ollut muuta kuin se biisi olemassa. Ja mä en tiedä, pitikö se tehdä jollekin levylle, en muista. Pitikö siitä tehdä vaan single. Mutta kuitenkin me se tehtiin ja sitten sehän soi joka puolella ja sitten siihen. Mulla oli Emissä loppunut sopimus ja sitten sitten me päätettiin, että tehdään kokonainen LP:llä. Eikö se näin ollut? Siis se kuitenkin, oliko se ensimmäisen kerran, kun te esiinnytti yhdessä, oli Reijo Taipaleen 50-vuotisjuhlakonsertti Kulttuuritalo. Joo, siis mutta kyllä samoilla keikolla me ollaan oltu. On kymmeniä kertaa. Ja oliko tämä lähtösysäys tälle niin lopulliselle yhteistyölle, just tämä 50-vuotisjuhlakonsertti, jossa te esititte täysi kuun yhdessä? Että lähtikö se niin poikimaan se idea sieltä? Joo, mä en ihan varma. Kyllähän me tuolla ollaan tuolla maailmalla höpötelty niitä asioita kahdestaan. Että se on varmaan joskus lähtenyt jo paljon aikaisemmin. Oikeastaan sitten vuonna 93 huhtikuussa tuli sitten julkisuuteen tämä uusi taustayhtyees. Ja se sai sitten nimen tästä Kulkukoirat-kappaleestakin. Miksi otit juuri tämän nimen sille taustalle? No mikä se paremmin voisi kuvata meidän touhua kuin se. Bändi on jatkunut näihin päiviin saakka. Mm. Oliko sinulta vaikeaa koota uutta ryhmää taustalle, kun mietit, että sulla oli nyt semmoinen superbändi kuin Agents taustalla, niin oliko se helppoa? Eihän se tietenkään helppoa, kun sillä tulee joka kylässä, niin tuli 4-5 äijää tuli niin siihen lavaan eteen katsoa tämän näköisenä, että onko tuo nyt yhtä hyvä kitaristi kuin Pulliainen. Kitaristillehän nyt on tietenkin vähän paineita. No mainitsepa kolme lempisävelmääsi. Eikä tarvitse olla omasta tuotannosta. Ehkä voisi laittaa tuo Vuorenpeikkojen tanssi, Kriikki. Sitten Gershwini, Rhapsody in Blue. Sitten kyllä sitten menee Beatlesiin jo. All My Love. Miksi just nämä kolme? Mikä niissä on korvia miellyttävää sävelmää? Siinä tulee mieleen Edward Griegin tuosta. Vuorenpeikan tanssi tulee mieleen lapsuus ja sunnuntai ja putkiradio ja pelottava biisi. Näkee, kun ne tanssii. Rhapsody in Bluesta tulee tällainen mystinen, hieno seesteisyys. Siinä on niin hieno se introosa. Koko biisi on aivan maata järjestettävä. Ja sitten Beatlesin All My Lovingista tulee se kesä, kun se tuli ykköseksi, niin se oli todella tällainen alkukesä, koivunlehdet tuoksuneen. Ja muistan, kun kuulin sen toukokuussa sen biisin. Se oli aivan sykähdyttävä meininki. Sitten tuo kitarakomppi on sellainen vatvava komppi siinä, että se oli niin ihan käsittämätön. Millaisena sä haluat yleisön muistavan Topi Sorsakosken? Nyt tuli vaikea. En mä osaa sanoa siihen mitään. En mitään. Mestari on mestari. Niin. Tuhannet kiitokset, Topi. Kiitos, kun kävit. Kiitos.